Joo, moi. Mä tässä. Joo. Mä saan näitä musiikkia. Kovimmalle. Iya. Koska nyt ei kuule mun puhetta. Niin tässä on tosiaan toi hevoshullut. Ja mä oon tosiaan Leissulle, että mä oon uusi täällä YouTubessa. Varmaan tunnetaan siitä, kun ältäistä parlaan. Mä näytän mun uudet leissit, koska mulla oli viime viikolla synttärit, tuolla on tällä viikolla. Mä näytän, että mitä mä eilen sain synttärilahjasta. Voitattiin jo 15 ja mä täytän 4. Vitsi, mä täytin 11. Niin mä sain eilen yhteensä 50, mä mennään lauantaina leistejä. Vielä 10 Kuopioon. Ja toisaalta tällä viikolla leistejä. Tässä on mun uudet leistit, mä sain nää mun parhaalta kaverilta. Näitä on 4. 3 hevosta 1. Eka mun lemppari kaikista mun leisteistä. Mulla on nyt yhteensä leistejä 6. Tämmönen. Täällä on tosiaan letitetty noin harjoukset. Ja sit toi häntä on. Ja mä kerron niitä teille. Tai siis tiedot, mutta toisaalta kerton nimet. Okei. Valkoinen letitetty hevonen. Karvajalat. Pinkit. Onnavit. Nimi. White Mister, eli valkoinen mysteeri. Sukupuoli, tamma, tila, vapaa, lempiruoka, porkkana, heinä. Joo, se sovittelee mulle aina noin hevoset sit, että mä osaan oikein. Musta friisiläinen nimi. Se on toi Dark Diamond, eli tumma diamantti. Sukupuoli ori, tila, vapaa, lempiruoka, heinä. Kultainen noutaja, nimi. Muffet. Sukupuoli poika, tila, vapaa, tykkää leikkiä. Ai joo. Oho. Eli siis niinku tää seuraava on mun vanha, että tätä mä en saanut eilen. Enkä saanut tätäkään eilen. Et noi 2 toi musta ja toi valkoinen mysteeri, niin mä sain ne eilen. Tätäkään mä en saanut siis eilen. Mustavalkoinen Tinker. Nimi Eava. Ei kun mustavalkoinen Tinker, jalka poikki. Nimi. Eava. Sukupuoli Jalka tamma. poikki. Tila vapaa. Lempiruoka. Joo, sano nyt vaan. Toi sit on kirjoittanut. Joo. Eli toi on se. Joo. Tumma ruskea hevonen. No tämä on kankku. Täpliä pyllyssä. Karvainen pylly. Karvainen. Nimi. Sen nimi on Laukka. Sukupuoli ori. Tää oli siis uusi. Sukupuoli ori. Tila vapaa. Ruskea hevonen leikattu. On uusi. Kumpin harja. Kumpin harja. Valkoinen läsi. Eli tuolla on valkoinen läsi. Nimi. Kingi. Sukupuoli tamma. Tila vapaa. Okei, eli nyt mä tässä vielä kertaan, että mitkä on uusia. Tän mä sain eilen mun parhaalta ystävältä. Tän mä sain eilen mun parhaalta ystävältä. Tän mä sain eilen mun parhaalta ystävältä. Sitten kaikki nää oli synttärilahjat. Sitten tämmösen parhaalta ystävältä. Ja tosiaan nää, mitkä mä nyt sanon, on vanhoja. Eava. Ja Dark Diamond. Se on toita tää Dark Diamond. Sillä ei oo enää leikkiä. Niin niin mä rupean tosiaan tekemään näitä videoita, kun mulla tulee kamera.
Täällä on perustanut litratsosta ja kaikkea. Niin, ja mä saan seitteinin päälle. Joo. Mä teen ehkä joku semmosen dia-esityksen ihan kohta. Kello on 2:30. Nyt on hyvä niin lopetella ja moikka.